pilaat tän, kun sä naurat, niin sä liikut, niin mulla menee ihan niinku... Morjesta, morjesta! Haluatko sä kertoa, mitä me tehdään? No mun pitäis meikata sun sokkon. Vihjaaks jotenkin, että mä tarviin nyt meikkiä? Tää ei oo yhtään hyvä idea, koska mä en osaa edes meikata. Mä oon kattonut sun meikkaustaitoja, että sä niinku levität justi sä meikkiä, että tälleen näin. Niin mun mielestä olisi tosi mielenkiintoista nähdä, että minkälaisen luomuksen sä saat mulle aikaan. Toisaalta mulla on sellainen olo, että sulla menee paremmin kuin mulla ja Tinkellä. Laitapas nyt nää. Eiköhän aloiteta. Tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Pistä tätä. Mut se niin, että miten sitä laitetaan, niin sit mä en kyllä apua. Ai tää on joku tämmönen. Missä sun naama? Oota, onko se leuka? Ei tässä tuu mitään. Hui! Kauhe brut. Mä luulisin, että tää primeri laitetaan tämmösen vähän ongelmakohtiin, että jos on... Koko naamaan näköjään. Noin. No niin sit tässä on kaksi meikkivuoden vaihtoehtoa. Mulle ei sit oo merkeistä hirveesti hajua. No nyt mä tarvisin semmosen pömpyläpompula. Mikä se on semmonen tämmönen sieni? Tuliks tähän mitään? No nyt on kesä vielä, niin ei meikkiä tarvi niin kauheesti laittaa. Minä osaan. Pitää aina muistaa tää, ettei tuu kaulaa tämmönen joku rajaa. Mut pitäis kun vähän täällä... No ei, kyllä se on hyvä. No niin, tuleekohan tätä sun naamaa ollenkaan? Joo, tiiä, mut musta tuntuu, että tästä tulee ihan sikahyvä meikki. Tai niinku nyt mulla ainakin on vielä luottavainen olo. Tää kai tulee, kun mä oon meikkaamassa. Sä laittanut mun toiselle puolelle naamaa mitään. Ei tuu. Sitten ne kontorit. Ja ne on mun mielestä niinku vaikeimmat. Mut nyt mua kyllä jännittää. Mun täytyy katsoa, toi on korva. Kontuuri tulee varmaan jotenkin tälle poskiluun alle. Tää on vaikee. Onko se kontuuri näin? Eikö se oo semmonen vauhtiraita? No ja sitten toinen. Kun ei tästä näe, niin ei tiedä yhtään kuin tummaa tulee. Ja sitä pistetään vielä nenään. Onko se hyvä? On oikeesti hyvä. Mennään. Hei, älä viite. Annaksä mulle oikeet aineet? Ootas sitten, kun kontourit laitettu, niin sit tuli puuteri. Laitettiin jo puuteri. No sitten tuli toi... Mikäs sit tuli? Pitääkö tehdä kulmat ekana? Se on vaikee tehdä. Pitääkö oikein jollain aine tehdä? Siis joo. Voi ei. Mä annan sulle tästä paletin. Tää on tosi kulunut paletti. Mä annan sulle niinku täältä lopusta kolme vaihtoehtoa, joista sä sit saat valita, että minkä sä otat. Missä se naama? Au, sä tökkäsit mun silmä. Pidä pää tässä, niin mä saan molemmat kerrot. Joo, ihan kerran. Apua, hei, tää ei oo kyllä helppoa. Tää ei tästä, hei mä en kyllä, nyt mun tuli epävarmuus. Momentti, otetaan se kiinni siihen. Laita lisää tähän, mä teen sen toisenkin vielä. Tuleeko se yhtään sinne päin? Osuuko se kohdalla? Joo, osu. Tossa se kulma, karva. Mun täytyy sanoa, että tää olikin kamala. Kulmat pitäis olla mintissä. Toisko se sinne? Tää on hyvä. Onko kyllä hyvä? No jes! Mä annan sulle nyt tämmösen luomiväripaletin. Ja mä voin kertoa sulle, että tässä paletissa on yksi musta. Sitten on tosi paljon tommoista punertavaa ja liilahtavaa. Sitten on ruskeita ja kaksi tommoista kultaa. Mä toivon, että mä saisin sitä liilahtavaa. Ajattelin, että tottelee loogisesti niin, että ne värit ois niinku tummasta vaaleampaa. Tai hetkinen, mennekö ne vaaleista tummempaa? Sitten mä meinaan, että se liila olisi jossain tossa kohtaa. Oho, silmä. Missä on silmä tossa? Meneekö? Mun pitäisi saada se sama väri. Nyt toinen silmä. Hyi! Noniin. Älä nyt, menneeks ihan pieleen? Mä en tykkää niistä, kun tulee tänne ne kauhan pitkät viivat. Okei, mutta nyt mä haluun semmoset. Ja mitä niin kuin sharpimmat ja tämmöinen, niin sitä paremmat. Ja mun toive tietenkin olisi perus musta eyelineri, mutta tässä on nyt pieni twisti. No. Koska mulla on siis täysin samanlaisia tämmösiä eyelineripaketteja. Keltaista, tumman harmaata, vaalean liilaa, tumman ruskeeta, mustaa, valkoista, sinistä ja punaista. Ja koska ne kaikki paketit on samanlaisia, niin sun on vähän vaikea tietää, mikä on mikä. Tämä. Näytäpäs tuonne kameraan. Se on väärin päin. Eikö se ole niin kuin noin? Musta olisi tosi hyvä tuote. Tämä on kauhean, kun mä tiedän, kuinka pitkälle se töröttää se kärki. Sano sit, kun osuu silmään. Joo. Osu. Joo, mutta älä osu sit sinne silmän munaan. Hyi! Onko sun silmä auki? Pidä kiinni! Toinen silmä. Totta kai mä laitan tän takas tänne näin ja sit sä otat tästä taas uuden värin ja näytät taas kameralle. Osuuko? Joo, tai riippuu mihin sä haluat osua. Silmä, tuliko hyvä? No joo. Sitten on varmaan enää huulipuna. Ei, kun ripsiväri. Ei, ripsiväri.
kissin väliin. Haluatko sä sokeutua? Au! Nyt silmät kiinni. Hyi, että mä pelottaa. Osuuko? No ei. Ei se osu yhtään. Tuntuu ainakin, että siinä se on mulle kuuluva karva. Elä viitti, älä! Nyt, älä naura. Ei. Kun sä pilaat tän, kun sä naurat, niin sä liikut, niin mulla menee ihan niinku... Se sormi koskee mun ripsää, mutta nyt se harjaa menee kuuluva karva. Nyt te rauhoitu. Oli vieläkin kuuluva karva. No, vielä yksi kerta. Tiedätkö mihin ripsiväriä laitetaan? Ripsi? No miksi sä laitat kultakarvon? Mä nyt on ihan paikallaan. No ole. En mun mene. Mä haluan jotain tällaista tummaa ja tulista tai punaista tai jotain sellaista. Mä annan sulle 4 eri vaihtoehtoa. Tää tuntuu eniten semmoset tummanpunaiselta. Häh? Ei tää ollutkaan semmonen huulipuna kuin mulla. Onko se? Kyllä et saa nauraa. Mä haluan, että tää onnistuu hyvin. Elä, hei, sä et saa pilata tätä. Oisko siinä? Eiks Amorikaarista hieno? Siis oikeestaan aika täydellinen. Yes. Meikkihan on niinku valmis nytte. Okei, no niin. Eniten meni pilalle ne kulmat. Mä luulen, että muuten voisi olla ihan hyvä. Ajattelin, että tää olisi vähän semmonen kevyt kesämeikki. Ois vähän liilahtavaa luomivärejä. Ja sitten olisi semmoset niinku mustat vähän tämmöset vajaalit tai mitkä nää. Kulmat vähän mintissä. Ja sitten semmoset niinku tummapunaiset huulet. Ja sitten niin ja kontouriikin mä laitoin vähän. Niin mä odotan jännityksellä. Nyt on totuuden hetki ja sä saat avata silmäsi. Pieleen mennä. En mä tajuu. Elkkukin osas paremmin. Niin, mut se kyllä näki. Aa, no niin. Tää on ihan kuin joku 5-vuotias olis meikannut jossain TV-mainoksissa. Tää on niin... Mä tein sun luomilumi juutaleita. Tässä oikein kulmakarvan päällä on luomiväri. Sit mun toinen kulmakarva on siis tää viiva tässä. Ei tää, mä oon kyllä, nyt mä harmittaa. Mä antaisin tälle arvosanaks kyllä niinku, no... Ei siin voi antaa arvosanaks, se on yllätty. Kiva, siis nyt mun pitäis lähteä vielä suoraan keskustaan. Mulla on hirveä kiire, mä en heippestä näitä pois. Kiitos oikein paljon sulle, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin laita ne peukut pystyyn tälle videolle. Ja kommentoi alas, että kuinka hyvin teidän mielestä äiti suoriutui tästä. Me nähdään sitten seukkivideossa. Moikka! Moikka!